No niin, hyvät ystävät, tervetuloa tervekuntaverkoston seminaariin. Miten kunta edistää hyvinvointia ja terveyttä, kun sote lähtee? Meillä on toitotettu jo useamman vuoden ajan, että sote tulee. Nyt me sitä ajatellaan, että mitä se tarkoittaa, kun sote lähtee, nimittäin kunnasta. On tärkeää miettiä tätä. Me ollaan todella niin kuin historiallisessa tilanteessa. Koskaan Suomen historiassa ei ole näin suurta muutosta ollut kunta-alalla. Ja ehkä siitä lähtien, kun kunnat perustettiin. Kuntien resursseista puolet lähtee, mutta ehkä tehtäviä kuitenkin jää. Mitä jää ja miten sitten hyvinvointia ja terveyttä edistetään ja miten saadaan kunnat säilymään elinvoimaisina ja alueensa vetonauloina. Eli tänään katsotaan vähän niitä ajatuksia, kootaan ajatuksia ja näkemyksiä siitä, että millä keinoilla hyvinvointia ja terveyttä kunta voi edistää sen jälkeen, kun sote on lähtenyt kunnasta. Mutta yhtä tärkeää on miettiä myös sitä, että mikä on se yhdyspinta sitten siihen tulevaan sote-toimijaan, jota ei vielä siis ole mutta ihan kohta on. Tärkeää on löytää se yhteinen visio ja missio terveyden ja hyvinvoinnin edistämiselle. Ja uskon, että se löytyy, koska nostamme asukkaan keskiöön. Minä olen Pekka Vähäkangas, tervekuntaverkoston puheenjohtaja. Tulen tuolta Kuopiosta, olen siellä palvelualojen johtaja ja kasvun ja oppimisen palvelut sekä hyvinvoinnin edistämisen palvelut. Ja Kuopiossa hyvinvoinnin edistämisen palvelut ei ole sote-palveluita, vaan nimenomaan kulttuuria, liikuntaa ja vapaa-aikaa ja kansalaisten aktivoimista. Sitten haluan esitellä täältä meidän tervekuntaverkoston koordinaattori Sanna Ahonen. Kerrotko vähän? No niin, kokeillaanko. Toimiiko heittomikki? Mä oon Sanna Ahonen, tervekuntaverkoston koordinaattori, ollut tässä vähän yli vuoden koordinaattorina THL:ssä. Sijaitsen ja sanoisin muutaman tämmöisen käytännön asian nyt. Eli teille on jaettu sinne äänestyslipukkeet ja me osallistetaan joissakin puheenvuoroissa ja sen vuoksi teillä on niitä värikkäitä papereita siellä. Vihreä on kyllä tai samaa mieltä, punainen on ei tai eri mieltä ja keltainen on, en osaa sanoa. Ja sitten mä voisin tässä sanoa toisenkin nyt tämmöisen käytännön asian, että lounastauolla, kun olette käyneet syömässä ja sitten palailette tänne yläkertaan kahville lounaan jälkeen, niin tuossa ulkopuolella on sitten mahdollisuus osallistua terveyden edistäminen sivun aihesivuston kehittämiseen. Eli me toivottaisiin teiltä mahdollisilta käyttäjiltä sinne vähän sitten niin kuin ideoita, kehittämisideoita. Eli tämä sivusto on semmoinen THL:n sivujen alla oleva sivusto, jota parhaillaan kehitetään. Ja sitten voisin Joo, kiitos. Tämän toisaalta ja Minna? Sitten Nella Savolainen, erityisasiantuntija. Näin tämä toimii. Taas siis heittomikki. Mä oon Nella Savolainen ja täällä THL:ssä kanssa Annan kollegana samassa yksikössä. Ja mun tehtävänä on tukea kuntia ja alueita hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ja on myös tervekuntaverkoston johtoryhmässä mukana. Hyvä, kiitos. Ja Sanna ja Nella voi tarttua hihasta. Ja sitten haluan esitellä tervekuntaverkoston varapuheenjohtaja. Sä ottaa tämän kiinni. Varmistakaa, että kädessä ei ole mitään, kun saatte kuution. Ole hyvä. Tämä. Okei, joo, kiitos. Hei kaikille ja tervetuloa munkin puolestani. Mä olen Minna Saartes, tosiaan varapuheenjohtaja tässä tervekuntaverkostossa ja Turusta, niin kuin varmaan kuuluu. Ja olen vapaa-aikatoimialan johtaja. Vapaa-aikatoimialaan Turussa kuuluu kulttuuri, nuoriso- ja liikuntapalvelut
ja sen lisäksi mä olen Turun kaupungin hyvinvoinnin ohjausryhmän puheenjohtaja, eli sitten laajemmin myös tarkastelen tätä hyvinvointia turkulaisten kannalta. Hyvä, kiitos. Sitten mä pyydän vielä kaikkia tervekuntaverkoston jäsenkuntien ja kuntayhtymien jäseniä nousemaan ylös ihan sillä tarkoituksella, että saatte vähän aamuvoimistelua plus, että nyt näette, että ketkä on tässä tervekuntaverkostossa mukana, niin voitte tarttua heitä sitten hihasta tuolla kahvitauolla ja lounastauolla ja kysellä, että mitä se tervekuntaverkoston työ sitten käytännössä on. Joo, olkaa hyvä, istukaa. Ja niin kuin tuossa Sanna kertoi, niin teitä ei päästetä vähällä, teidät osallistetaan, se on tätä nykypäivää, ei saa edes seminaarissa istua rauhassa. Ei poissa lappujen lisäksi, tosiaan osallistukaa tuon verkkosivujen kehittämiseen, plus sitten puhujia on neuvottu osallistamaan teitä ja esittämään teille kysymyksiä, joita voitte sitten heidän ohjeidensa mukaan niihin vastailla. Ja lisäksi vielä semmoinen osallistava teko, kun ollaan tervekuntaverkosto ja tosiaan suomalaiset liikkuu aivan liian vähän ja täälläkin me istutaan ja kaikki tietää, että istuminen on epäterveellistä, se suorastaan tappaa, niin sen takia aina kun puhuja on pitänyt puheenvuoron, niin annamme seisten aplodit. Tulee vähän liikuntaa siinäkin. Ja tietysti puhujalle tulee hyvä mieli, kun osoitetaan oikein raikuvat aplodit seisten. Sitten twiittailette varmaan ahkerasti ja teette muistiinpanoja, mutta jos joku jää vähän niin kuin vaivaamaan, ettei saanut oikein kirjattua itselleen ylös ja mieleen sitä, niin näihin esitelmiin voi sitten palata Innokylän kautta. Eli tuolta verkostosta Innokylästä löytyy sitten nämä materiaalit. Mutta pidemmittä puhetta mennään sitten ohjelmaan. Kulttuuri tekee hyvää, mutta miten sitä mitataan? Eli me tiedämme, että meillä on hyvät mittarit sote-toimintaan ja liikuntaan ja vastaaviin, mutta kulttuurimittarit on vähän hakuisessa. Mutta toimialajohtaja, tervekuntaverkoston varapuheenjohtaja Minna Saartes Turusta, ole hyvä.